Oikein paljon tervetuloa tän vlogin pariin. Katja hyppii taustalle ja me ollaan lähdössä kohti mökkiä. No niin, mökille ollaan saavuttu. Pieni lämmitysoperaatio on tässä alussa. Alussa on ohjelmassa, nimittäin lämpötilahan tuo mökin sisällä on sama kuin täällä ulkona. Joutuu varmaan pari tuntia vähän värjettelemään. Mennäänkö katto? Mä pistin tuon kaminan nyt. Eks toitu? Tulee. Katsotaan ensin, että tää lähtee vetämään. Tämmönen mökki täällä. On kyllä tärkeä. Kyllä mä oon kuin Siperias. Mä voin uskoa, että tää lämpenee tästä. Alkaa pikkuhiljaa ole mökki lämpimänä ja mikä tärkeintä, niin datauspiste on nyt saatu viritettyä tähän ja nettikin toimii tuolta ihan 4G-yhteydellä täällä. Oikein hyvin pullat on uunissa. Siellä palaa takka ja sitten tuolla keittiössä on vielä kamina, josta sitten lämpöä tulee joka paikkaan. Katja valmistaa pizzaa. Uunissa palaa pizza. Karsinogeenista pizzaa nyt. Mutta oli ainakin ihan hyvää se mun pizza. Joo. Ei voi aina onnistua. Ei välttämättä edes toinen kahdesta pizzasta. Tai kolmas pizza. Toden sanoo. Näin. Tänään ei lähdetty vielä tonne saunottelemaan ja avantoon uimaan, koska kello on nyt jo. Okei, toi on tunnin väärässä, kello on vartti yli 10, mutta huomenna sitten varmaan. Täältä löytyy meidän makuukammari. Kiva mökki. Täytyy kyllä sanoa, että täällä mökillä on kyllä tosi chilliä. Mä pikkusen mietin sitä, että mitenköhän mä mahdan täällä viihtyä. Tää on siis Katjan vanhempien mökki ja nykyään siis Katjan ja Katjan isoveljen puoliksi. Ja sitä kautta varmaan itsekin tulee täällä aika paljon tulevaisuudessa käytyä, niin mietin sitä, että miten täällä mahtaa viihtyä, mutta on tää kyllä aika rauhoittavaa ja semmoista miellyttävää eloa ja oloa. Varsinkin nyt, kun sai kämpän lämpimäksi, niin täällä on ihan mahtava olla. Pizzaakin olisi vielä aikamoiset määrät, mutta ei taida tänään jaksaa enää syödä. Mä luulen, että meikäläinen alkaa tässä menee yöpuulle pikkuhiljaa, niin huomenna sitten kufaillaan lisää ja katsotaan tuosta laituriltakin, varmaan saisi aika siistin timelapsen aikaiseksi, niin jos nyt vaikka auringonlasku huomenna kuvaisi. Se on hyvää yötä. 6.5 hours late. Dylan, uskallatko tulla jäälle? Tuu vaan! Tule vaan! Hyppää vaan! Heppää vaan! Tule! Uskaltaisitko sä hypätä? One eternity later. Tänne! Hyvä poika! Hienosti! Myös Dylanilla on täällä mökillä vähän herkkuja mukana. Onko tässä herkku? Dylan? Täällä? Täällä? Hyvä. Kiinni. Vapaa. Oikein hyvää maanantaipäivää tai oikeastaan jo kohta maanantai-iltaa. Meikäläinen on miettinyt tämän päivän aika chilleissä tunnelmissa, on lueskellut kirjaa ja kattelut vähän YouTube-videoita ja muutenkin vaan olla ja öllöttänyt. Katja on sen sijaan siinä aikana ehtinyt jo kairaa reijän, mistä saadaan saunavettä ja muutakin touhua on kaikkea, mutta meikäläinen on nyt vaan lovaillut. Siinä näkyy muuten tää mökki tällä vähän valosammalla ajalla ja tuossa on sitten toinen toi saunamökki. Rannassa. Sitten mökkiin kuuluu tietysti tää kaikista pyhin asia.
Oho. Sitten tota mökissä on toinen tämmönen kammari tässä saunan vieressä. Joo, mahtuu kans sitten ihan kivasti majoittuu. Sauna löytyy sitten täältä. Oliko Näsijärvellä vai missä se? On perussauna. Kohta ruvetaan kantaa vähän vettä tonne, että päästään sitten pesulle. Viime kesänä Katja isä rakensi sen veljen kanssa tämmösen kesäkeittiön tänne. On kesällä varmaan aika jepa tässä tehdä safkaa ja mukavasti just tässä rannassa. Tää toimii varmaan kesällä aika buenosti. Tää järvi, missä tää on, niin tää on nimeltään Kukkijärvi. Täällä Pälkäneellä päin. Sappeen laskuttelukeskus on tästä ehkä jossain 10 kilometrin päässä. Tänne voisi teoriassa joskus tulla tai mennä laskettelemaan Sappeeseen ja sitten yöpyä täällä. Voisi olla ihan hauskaa. Katjan isä Pelle Peloton on keksinyt tämmösen huikean systeemin, millä nostamme vettä järvestä. Kuka hurja pää sieltä tulee ja hyppää, hienoo! Nyt on kunnon mökkiruokaa. Valkosipuli, kermaperunoita ja naudan sisäfilettä. Ei joku possun. Possun sisäfilettä ja päällä tietysti ketsuppia. Yö on täällä luonnonhelmassa kyllä melko taianomaista aikaa. Ja mun täytyy tunnustaa, että en varmaan ikinä ollut tällain talvella mökillä yötä. Ja täytyy sanoa, että mä tykästyin tähän heti. Et mä en ole koskaan ollut semmonen mikään supermökki-ihminen kesäsin. Mulla ei ollut koskaan omaa mökkiä, kun mä olin lapsi. Ja tää on nyt ensimmäinen kerta, kun mulla oikeasti on, tai meillä on mökki, mihin sitten mennä. Ja jotenkin tämmössä luonnon helmassa, kun on, niin se vaikuttaa niinku tämmöseen niinku ajatuksen juoksuun, että kaikki tietää se, että mä tykkään paljon kaikesta fantasiasta ja kaikesta siihen liittyvästä, niin jotenkin täällä tekee esimerkiksi mieli lukea kauheasti fantasiakirjoja. Harmi, että mulla ei tullut nyt messiin yhtään. Mutta yksi, mitä mä pystyin tekemään, on tietysti kuunnella musiikkia. Ja tässä seuraakin sitten tämän viikon musiikkihaaste teille. Eli heittäkää kommentteihin alas. Tämän viikon biisinä on Nightwishin Elven Path, joka siis on Nightwishin ensimmäiseltä levyltä Angels Fall First. Et siinä biisissä ne sanat on kaikessa naiviudessaan kuitenkin mun mielestä melko hyviä. Ja siinä tulee monta semmoista satukautta fantasiaolentoa, mistä meikäläinen dikkaa. Ja jos Nightwishin keikalle vie meen tai kun meen, niin olisi hienoa, että siellä Elven Path sois. Mut heittäkää kommenttia biisistä tonne alas ja voitte heittää muutenkin kommentteja Nightwishista, että mitä tykkäätte bändistä. Meikäläinen rupeaa tästä pikkuhiljaa paketoimaan tätä videoa ja lähtee tonne yöpuulle. Me nähdään seuraavan kerran huomenna. Se on moi!